Se on siinä. Se on siinä. Tervetuloa ensimmäisen Bonukset netin YouTube-videon pariin. Mun nimi on Joonas, mutta tunnetaan myös Boonina. Meikäläinen striimailee joka viikko Bonukset netin kanavalla Twitchissä sekä Kikissä. Tämän päivän videon koosteen haksaa bonushuntista, jonka alkustartti oli 276 €. Alkuhan meillä huntissa lähti vähän heikosti. Meillä oli 4 bonaaria ja yli puolet palansista oli mennyt. Tässä vaiheessa saatiin 5. bonaari, joka olisi ollut normi, mutta sitten me lähdettiin kämplää sitä ja näin sinne sitten kävi. Siitä painettiin kämple, pam, pam, pam ja pam. Sieltä superilista, erittäin tärkeä. Sen jälkeen saatiin pari normibonaaria ja loppuun sitten saatiin vielä 1 superi sieltä. Näin. Katsotaan miten kävi availussa. GLOF. Aika testonen tavoite. 2 max pinni. Annapa isot. Hatut menee päättyy. Anna femma vaikka. Tärkeä aloitus. Ding dong. Ding dong. Herrat päät. Konaa. Oho, Parkinson. Ding dong. No niin, se oli ihan näppärä start. Kuseenin tuu aina ole petturien puolella. Hei, luottoon nyt. Luottoon nyt. Se tulee pari max-winniä. Ehkä. Niinpä niin. Just mä ensin kysyä, että voiko näistä edes tulla näistä pyörivistä tätä eeboa? Kato. Pientä. Ei ollut hirveästi megaveissi. Tiluliluli. Annas, no. Perkele ku pyörri. No niin. No 50. Tossa tarvii enemmän noita megaveissejä ja... Tää vittu. Megaveissejä tarvii aika paljon enemmän ja... kaikkea muuta hienoa. Okei. Otappa vielä 1 pykälä. Hyi. Ei. Ei tuu linja. Ei.
Joo. Ahaa. Tonne timantti. Tonne timantti. Yksi dimandi tonne. Älä jätä siihen. Hyvä. No. Tohon vaikka apila. Apila, timantti. Apila, timantti. Perkele. Apila. Apila. Timantti. Timantti tulee. Timantti tulee. Se on vähintään 30 kerran. Tää muuten maksaa. Tärkeä! Ja 200 rikki. Ja 200 rikki. Näin. Naps. Normile viikinki. We take it. Di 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 vai. Mites tää nyt menee tää juttu? Se on jo valmiiksen kämplännyt. Nyt olisi muuten retko, kun kämple menisi ohi. Nyt menisi kämple ohi. Lol. Vittu siis. Yksi pronssinen kolikko tuohon. Continue. Tiki-tik. Tiki-tik. Ja tärkeä apila. Miten tää muuten meni tää superi? Heittääkö se lopussa sitten jonkun... Oliko se heittää lopussa tuo... Saatto... Mantti. Tää on ihan hauska superi. Tää on muuten ihan hauska superi. Ja kimpat plussilla. Ja kimpat on plussilla. Luottoa pitää olla, häh? Annapa timantteja siihen. Timantti. Perkele. Perkele. No hei. 10x. 10x oli siitä. Joo. Hunteri sanoi tuossa nuorempana, että tässäkin juurikin näin. Tää on outo päivä ollut. Tää on ollut outo päivä. Tää on ollut erittäin outo päivä. Ekasta kimpasta 1 bonari. 0,3x kotiin. Mitä täällä nyt tapahtuu? Kertoimi on... Aika pieni. Hyps. Ja vikala malli. 5 ukkoa tonne. Hyi saatana, ei oo kertoimi. 4,20. Onpa kiva voittaa välillä. Onpa kiva voittaa välillä. Menee pääkallo päättyy.
Ei se... 150x. Se on siinä. Se on siinä. Anna iso kerro. Anna iso. Otetta. Onko kimpat plus 2x? Häh? Kyllä. Hyvät naiset ja herrat. Hyvät naiset ja herrat. Tikki-tikki-tikki-tikki. Hyvät naiset. Me en muuten tiedä, mitä tässä pelissä edes tapahtuu. Mä en oo pelannut tää hirveästi. Kissoja varmaan me tarvittais. Tää varmaan oli ihan hyvä. Spinni. Ehkä. Kissoja varmaan tarvittaa tähän jonnin verran. Manilaini. Okei. 100x. Täällä on nyt tää kissoja perkele. Mikä? Oho. Ei tää on ihan hauska peli. Mitä vittua? Mistä tuo tuli? Hei, tää on hyvä meno. Tää on muuten hyvä meno. Joo. Tosiaan lopputulos 760 noin pyöreästi. Ja onneksi olko. Velulle piste. Päivän MVP.